Joo, huomenta ja good morning. It would be very nice to hear some hints how to make social work power more powerful in Finland. I hope you can say a few words about it, but now in Finnish. Huomenta kaikille. Mä en ihan tajunnut, ketä täällä on, kun jo Minna kanssa kerittiin puhua. Sanoin, että mitä täällä on jo vieraita ihmisiä. Alkanut jo teidät koordinaattorit tunteen, niin on kiva nähdä. Mutta kiva nähdä teitä kaikkia ja tervetuloa Helsinkiin. Tänään oli kyllä taas vähän sellainen talvisen kylmä. Välillä oli vähän keväisempiäkin aamia. Mä ajattelin, että mä aloitan tarinalla, kun mä luin eilen mun 11V-pojan kanssa historian kokeiseen. Aiheena oli Antikens Grekland. Mä käyn ruotsinkielisessä koulussa. Ja sitten siellä oli tarina ja sitten mulla tuli jotenkin niin mieleen teidät. Ehkä mun aivot jo rupesi tähän päivään alistumaan. Mutta se oli tarina Sokrateesta, joka kulki kadulla ja tapasi Dionysoksen ja kysyi häntä ensin, että mistä mä voin saada täältä hyvää leipää. Ja Dionysos sitten neuvoi. Sitten hän oli tyytyväinen ja Dionysos oli tyytyväinen, kun hän sai neuvottua tämmöistä arvokasta miestä. Ja sitten seuraavana hän kysyi, no mistä täältä saa hyvää oliiviöljyä. Ja taas hän oli ylpeä, kun hän kykeni neuvomaan hyvän paikan, parhaan paikan. Ja kaikki meni hyvin ja sitten seuraavaksi Dionysos oli jo varautunut, että kolmantena kysytään, että mistä löytyy hyvät taatelit. Mutta sitten Dionysos kysyikin, että mistä mä voin löytää hyvän elämän. Tai siis Sokrates kysyi, anteeksi, Dionysoksesta, mistä mä voin löytää hyvän elämän, ja siihen sitten Dionysosta, okei, tämä vaatiikin vähän pitemmän. Ja he alkoi kävellä pitkin kujia ja keskustella hyvästä elämästä ja löytää niitä ratkaisuja. Ja mut tuli ihan tästä tarinasta mieleen sosiaalityö. Et näinhän se niinku tavallaan pitäisi mennä. Et ensin katsotaan, että mistä se asiakas saa sen leivän. Kun se on saanut sen leivän, niin sitten voi jo vähän oliiviöljyäkin. Sanotaan nyt voitapa finska sitten. Ja sitten pitäisi sitten jos pikkuhiljaa siirtyä siihen, niinku, että mistä mä löydän sen hyvän elämän. Ja nyt se käy vähän niin, että mä usein sanon, että sosiaalityö loppuu siihen, kun sen pitäisi alkaa. Sitten kun se on, ollaan siinä oliiviöljyssä, niin hei hei. Me töihin tai kouluun tai whatever. Mä pitäisi jotenkin yrittää pyrkiä kohti tätä kolmatta kysymystä. No sitten pakko vielä kevennyksenä sanoa, että alkaa tästä masentuko, mutta ehkä osaa muistaa, miten Sokrateelle kävi. Vallanpitäjät hermostuneet sen tyhmistä yksinkertaisista kysymyksistä ja asetti kuolevan tuomion. Hän sitten joutui juomaan myrkkymaljan, mutta viimeiseen asti kyseenalaisti päätöksentekoa, mutta älkää tätä loppua nyt ottako huomiota. Mutta näin voi myös käydä. Onneksi meillä ei ihan näin julmia tuomioita ole, mutta mä niin kuin edelleen nyt rohkaisisin teitä siihen, että yrittäkää oikeasti miettiä, että miten nämä sosiaalityön kolme vaihetta saadaan niin kuin paremmin toteutumaan. Nyt meillä on hallitusneuvottelujen valmistelut jo käynnissä, mekin tehdään papereita ikään kuin syötiksi. Eihän me sitten tiedetä, mitä sinne tulee, mutta mä tosi mielellään veisin semmoisen teidänkin syöttipaperin ja siksi mä Minnan kautta vähän viime tingassa kysyin niitä papereita. Luin eilen, mä sain ne tosi myöhään eilen, luin kotona kännykältä niitä papereita ja niistä ideoista jo mitä siinä on, niin voi hyvin jotain työstää, mutta jatkakaa sitä, nyt ei ole vielä mikään akuutti hätä, koska vaalit on vielä käymättä. Jos sinne sanotaan parin viikon aikana saataisiin joku paperi, niin vois kirjoittaa ja laittaa ainakin sinne meidän arkkuun, josta sitten hallitusneuvottelulle syötteitä tarjota. Niin jatkakaa työstämistä ja mä yritän sitten koota mielellään teidän avustuksella jonkun kombinaation. Mutta se, mikä jo tuossa Pekka Parka, näin me 3 sekuntia, niin muitin jo ruvetaan kertomaan jälleen kerran tämä vanhaa tarinaa, että sosiaalityötä ei ikinä kannata puolustaa sillä, että sosiaalityö on hienoa ja sitä, se on niin kuin, että sosiaalityö nyt on vaan sosiaalityö ja sitä tarvitaan. Koska mekin on aikamme yritetty ministeriössä tehdä, niin vastaus on, että no ei me mitään sosiaalityötä täällä ruveta, että mitä te edunvalvontaa harjoitatte, että ei me ruveta yhtä ammattikuntaa täällä mitenkään. Että ei niin kuin ymmärretä,
mä oon sitä, että se on ihan niin kuin viatonta ymmärtämättömyyttä siitä, että jos me puhutaan sosiaalityöstä, niin se ei tarkoita niin kuin yhden ammattikunnan etujen valvomista. Totta kai meillä on se aina takataskus, mutta se ei ole se tie, vaan meidän pitää niin kuin osata kertoa, että miksi sosiaalityö on tässä yhteiskunnassa välttämätöntä, tarpeellista, kustannustehokasta, vaikuttavaa. Miten se saa muut palvelut toimia paremmin? Miten me säästään loppupereissä kustannuksia? Lähtikää tekin niin kuin aina siitä ja menkää sinne vaalikentille myös niin kuin puhumaan ehdokkaiden kanssa, jos vaan ikinä jaksatte ja pitäkää ääntä. Että se ymmärrys kasvas, koska sitä kautta se lähtee. Poliitikot ei oikeasti ymmärrä sosiaalityötä. Mä oon tullut siihen tulokseen. Ja meidän tehtävä on nyt yrittää sitä ymmärrystä lisätä. Pekan ja kumppaninen työtä se käsittelette myöhemmin. Se on sitten yksi hirveän tärkeä juttu myös, että saadaan siitä sitten seuraavalle hallitukselle viestiä eteenpäin. Ja ehkä sitten annetaan se seuraavalle ministerille ihan henkkoht, joka on sitten parempi näin. Eli tällaista. Mun täytyy vielä loppukevennykseksi palata siihen Kreikkaan, antiikin Kreikkaan. Lupasin muuten pojalle tarjota pizzan, jos se saa hyvää, kun se ei ollut itse niin hirveän kiinnostunut. Mä aina kiinnostun enemmän itse näistä ne läksyistä. Mutta siinä oli vielä, joka jäi erityisesti mieleen, jonka mä olin unohtanut, että kuka muistaa, kuinka antiikin kreikkalaiset kutsuivat ihmisiä, jotka eivät olleet kiinnostuneita politiikasta. Oli idiootter. Tätä voi. Yrittäkää siis saada myös asiakkaanne äänestämään. Et sehän on Suomessa tosi surullista, että mitä köyhempi ja pienituloisempi ja mitä huonommassa yhteiskunnassa asemassa sä oot, mitä huonompi koulutus sulla on, sitä vähemmän sä äänestät. Hyvätuloiset äänestää lähes 90%. Että siinä se tulee sitten se ero, että voi kertoa, miksei sosiaalityöstä ehkä olla kiinnostuneet. Että tämmöinen poliittinen puhe, vaikka mä en mikään poliitikko todellakaan ole, mutta se on vaan niin kuin keino saada meidän asioita eteenpäin. Se on tätä rakenteellista sosiaalityötä. Mutta hyvää päivää. Mä yritän tässä aamupäivällä olla läsnä. Mun pitää viimeistään 13 olla tuolla kokouksessa taas. Mutta kuuntelen mielenkiinnolla, mitä tuleman pitää. Oikein hyvää päivää ja verkottukaa ja keskustelkaa keskenään, niin opitte toisiltanne paljon uutta.